Routa 2 kuvaukset käynnissä. Tästä aloitetaan. Sä tuut siihen, kävele paikalle, kyykistyt, otat sitä multaa käteen. Katot tonne, katot hitaasti, pellot lävitte. Sitten annat se hieka valuu käsistä pois. Joo. Nouset ylös ja puhdista käte sillä, että tamppaat yhteen tai heität tuohon maahan. Hyvä ja poikki. Se on vissiin. Viimeinenkin pelto on mies. Kattokaa, kyllä on komeet maisema. Tämmösiä oikein pitkiä peltoja. Tämmösiä ei löydy pääkaupunkiseudulta. Tosi siistejä. Hyvät lokaatiot.